town, and everyone else is not big villages. Yes. Okay. Yeah, and this is the most spiritual place. So the most magic place here is road Chuski Tract, because this road was building very hard. Spirits of this place didn't take opportunity to make this road. They don't like that people want to do everything what they want here. So Altai spirits is very strong. They don't like that people do anything without asking them. So in this place you should be very careful, because if you do something what they didn't like, they can make a punishment. Make a punishment. So you should know about this place more. And if you go something place like this, you should know how you should Eli Altai Republicissa on vain yksi kaupunki, muut on pieniä paikkoja. Tämä on hyvin pyhä paikka ja täytyisi, kun täällä liikkuu, niin tietää, miten täällä käyttäytyä. Ettei henget esimerkiksi täällä ei halunneet, että tietä rakennetaan, ja sen tierakentelu on hyvin vaikea. Täällä on hyvin vahvat henget, ja kun on täällä, niin pitäisi tietää, miten täällä käyttäytyä, että mitä täällä ei voi tehdä, ja täytyy pyytää lupa tehdäkseen asioita. It's a place for you. You guys take the place. Okay. Before I make the magic work, I want to say something about me to know who I am. Ja sanon jotain itsestäni ennen kuin teen tätä maagista työtä, jotta tiedätte kuka minä olen. And something about Altai, to know the spirit's rule here, because it's very hard. Ja jotain Altaista, jotta tiedätte nämä henkiset säännöt täällä. My name is Annaei. I'm a spiritual leader of White Lotus School, White Magic and Bioenergies. Our specialization is White Magic, Atlantis Magic. Here in Russia we have two kind of magic. The main one kind is a technology magic, Atlantis Magic. This magic practice people who live in town. They live not in a place like a village, like a nature. They live in the towns. So it's Atlantic magic since very ancient culture from Egypt times. So in Moscow, the practice one word. The practice the Egypt magic in Moscow. Okei, eli he harjoittaa täällä kahdenlaista magiaa. Hän on siis tämän valkoinen Lotus-koulun johtaja, hän Annaei, ja sitten tämä Atlantiksen magia, niin se on tämmöistä, mitä harjoitetaan kaupungeissa, ja sitä he pääasiassa harjoittavat, se tulee niin kuin Moskovasta. Okay, yes. The second magic here is Siberian magic, the more hard, strong magic here. But Siberian magic is not like Atlantis magic. Atlantis magic, they're more more open to people. They can speak, they can talk. The Siberian magic, they're closed. You can find the Siberian magic. It's never mind who are you. They didn't speak to you. It's very hard to speak with them. Only one or two words. How you know here live the Siberian shaman, and he didn't want to speak with us, so just take money and go there. You don't need me. So they choose to feeling the strong power inside of them. Okei, eli toi Siberian magia on erilaista, se on hyvin vahvaa ja se on niinku suljettua. Siitä ei puhuta hirveästi ja tämä Atlantiksen magia, mitä he harjoittavat, siitä puhutaan avoimesti. Ja mies tuolla niin ei halunnut lähteä mukaan, että oli vaan, että voitte mennä sinne, että ette tarvitse minua. Että sitä ei paljon, he eivät halua jakaa sitä ja puhua siitä. Yes. I have a school near this place. Minulla on koulu tässä lähellä. White magic from whole Russia, and people from whole country learn the white magic here. They practice the rules, how we can help to people, to country, to world and another. Ja siinä koulussa he harjoittaa valkoista magiaa, sinne voi kuka tahansa Venäjästä mistä tahansa tulla ja opiskella sitä, kuinka harjoitetaan valkoista magiaa. Se on rakenteilla nyt tässä lähellä, se näkyy tuonne symbol, our school.
Ja tässä on heidän koulunsa symboli, tämmöinen valkoinen lootus. It's my boyfriend. I like him very much. Yes. It's white lotus here. The ancient roots, this magic takes from ancient Egypt. Tämä on, niin kuin, tulee vanhasta Egyptistä tämä magia, mitä he harjoittaa. Ancient Egypt practiced this magic very many. Siellä sitä harjoitettiin paljon vanhassa muinaisessa Egyptissä. So we trying to remember their tradition, their culture. Me yritämme muistaa heidän traditionsa ja heidän praktiikkansa. Yeah, and we know the history of this magic because after Egypt's culture became Atlantis culture, and if they are separate. So I have a many lecture about this, but it's not today. And this culture, the Atlantis culture, it's проистекает, как сказать, Берет начало. take the place from Egypt magic. Ja tämä Egyptin magiaan perustuu siis tämä Atlantiksen magia. Ne on Beginning from the Egypt magic. niin, se alkoi siis Egyptin magiasta ja saako joku seurattua? Mä jotenkin hukkasin sen ajatuksen. Mitä Can you repeat a little bit the last thing you said? What? Our translator didn't get the whole thing. Repeat a little bit the last thing. It originated from Egyptian magic. The Atlantic magic take the place from Egypt magic because they're separate. Yes. And the magic from Atlantis, they Beginning the from information, the culture, the knowns of Atlantic magic is the same Egypt magic. Okay, yes, this is what I translated. Yes. Yes, it's okay. So the Atlantis magic is как не отрицает, как сказать не отрицает? Just we forgot the word. deny. Not deny. The Atlantis magic not deny the technology, the towns, the simple life in the town, in the simple life in the family. Eli Atlantiksen magiassa ei mitenkään kielletä teknologiaa tai kaupunkia, vaan siinä eletään yksinkertaisesti kaupungissa perheen kanssa. For us, it's all the magic. Kaikki all on the magia. spirits place, our life, our family. Just every day in your life is magic for us. So just to help our people to be stronger, to be better, to find the way, it's the white magic of Atlantis. Jokapäiväinen elämä on magiaa ja niin kuin se on meidän tapamme yrittää auttaa ihmisiä elämään elämäänsä. So, a few words about the altar. Muutama sana altaista. The altar, the most strong place in Russia, I already said this. Tämä on kaikkein vahvin paikka Venäjällä, Altai. It's because in the heart of Altai, in the Beluga mountain, have a big crystal with a big spiritual power. Eli Altain sydämessä Peluha-vuorella on iso kristalli. This crystal stay here in ancient Atlantis. No, Yeah. Atlantis, Atlantis. Eli It's a Atlans big one. paikka on ollut se, missä tämä kristalli on ollut. Ei Atlantis, vaan Atlans. In ancient time, in this place live big Atlants. They very big. Big people. Yes, Giants. Giants. Yeah, Okay. giants. Yeah. Eli siihen aikaan siinä, eli tässä kulttuurissa, Atlans-kulttuurissa elivät jättiläiset. Ja se on siltä ajalta se kristalli. They know the little people more than anyone, and they can speak with us and give us the spiritual knowledge. Eli he tietävät meidät pienet ihmiset paremmin kuin kukaan muu ja he voivat antaa meille neuvoja. So in ancient time, they stay here, and what in the time what was war of gods. Muinaisen aikaan nämä jättiläiset asuivat täällä ja jumalien sodan aikaan. War of gods. Yes. Yeah, war of gods. They want to save their knowledge and part of Atlantis. They save this knowledge underground in many places in Earth. Some Atlantis they He halusivat säilyttää tietonsa ja he laittoivat sitä maan alle eri paikkoihin, säilöivät sitä.
Some of them died in this war of God. Ja osa heistä kuoli tässä Jumalten sodassa. It was a big war to save the humanity here in this place and not only this planet. Se oli niin kuin suuri sota, jossa pyrittiin säilyttämään ihmisyys tällä alueella ja myös tällä planeetalla. It was the hard time for us and for people. Someone tried to save ancient knowledge about spirits. Someone was died. Someone, the white gods who защищали, protect people, race, the most of all them of died, and many planets was died. So today we have not a big place where we can choose to. It's feeling safe. Eli se oli hyvin vaikea aika, se sodan aika. Monet valkoiset jumalat kuolivat ja suojelessaan ihmisiä. And we should help a God. Ja nyt ne on tehnyt meille turvallisen paikan. Niin, turvallisia paikkoja ei ollut paljon. And we should help the gods who was alive from this war to protect the humanity culture, our knowledges, our spiritual knowledges, and our big spirits to save перед лицом угрозы, как это сказать это. Ja tästä sodasta säästynyt Jumala niin kuin suojelee ihmisyyttä ja tätä kulttuuria. Behind danger of whose despair the humanity. Suojaa heitä niiltä voimilta, jotka yrittävät tuhota, jotka eivät pidä ihmisistä. Alien creatures. To save from them. Yes, we should we should help to save from them. Yes. Okei, eli heidän tehtävänsä on suojella näiltä muukalaisilta alieneiltä. So some Atlantis stay here and they hide from underground, and they stay in the place what they hide. They stay something like a piece of their power. Eli osa atlantilaisista pysyi täällä paikassa, he olivat niin kuin piilossa maan alla ja osa heidän voimastaan on niin kuin siellä ja jäänyt sinne. It's a place where you can find not the old, but someone the waterfalls, yeah? Someone waterfalls. Eli vesiputoukset on tämmöinen paikka. It's like their power, their life, their spirits. It's water. It's life water. Vesi on elämän vesi, se on heidän voimansa, heidän henkensä. You can speak in this water because олицетворяет. Because она олицетворяет их. Например, что это часть их, да? No, да, because it's part of them. Yeah. Ja voit puhua sille vedelle, koska se on osa näitä Atlantis-henkiä. So in most of the place what hide Atlantis here, it's a place of spiritual. This place is very important. In this place you can find a mini or a big crystal in the rocks and one waterfall. It's a place what to show it here was Atlantis, but not all. Täällä kivissä voi nähdä pieniä kristalleja. Tämä on hyvin voimakas paikka, tärkeä paikka, henkinen paikka, koska täällä on juuri tätä Atlantiksen tietoa säilynyt. This rock is a magic rock. Ja vesiputous is toinen. Here inside we have a big crystal power. So Tässä on kristallivoima. Take a power from this place. You can meditate and speak with spirits of rock. Ja täällä voi meditoida ja puhua kiven hengen kanssa. But be careful because the spirits of this place is very serious. He didn't like what someone just laugh on this place, don't respect on this place, or do something what in this place it's not supposed to do. Elikkä voitte meditoida ja keskustella tämän kiven kanssa, mutta olkaa varovaisia, koska tämän paikan henget eivät pidä siitä, että joku nauraa niille tai tekee jotain sellaista, mitä täällä ei kuuluisi tehdä. Niitä pitää kunnioittaa. The culture of spirits in different places of the world is very difficult.
So if you have friend spirits in your place, it's не значит, что doesn't mean that spirits of this place will be your friend too. Eikä vaikka teillä olisi niinku teidän omassa paikassa henget teidän ystäviä, se ei tarkoita, että tämän paikan henget olisivat teidän ystäviä, että henget ovat erilaisia eri paikoissa. So you just need to hear your feeling, your heart, and do everything what you sydäntä, feel. sinun tunnettasi. And do not to do everything what you just feeling what it's wrong. It's not what you should. Even if it's something stupid, but you're feeling what it's wrong. Идти против сердца. Правильное действие, да? Wrong action, yes. If you feeling it's wrong action, yeah. Don't do it. Eli jos teistä tuntuu, että joku mitä te olette tekemässä on tyhmää, niin älkää tehkö sitä. Luottakaa siihen tunteeseen. So the Altai spirits love the present. If you want to ask them for something, you need to stay present. If you didn't stay present, they said, "What are you asking me? If you didn't give me anything, what do you want from me?" Eli jos te haluatte pyytää hengiltä jotakin, niin antakaa lahja, koska sitten muuten te henget sanovat, että miksi sinä pyydät minulta, sinä et tuonut minulle mitään, sinä et tuonut minulle lahjaa. It's ignoring their tradition. They don't like that someone ignore their tradition. Eli ne ei pidä siitä, että joku ei tunne heidän kulttuuriaan. So it depends from that you want to ask them. You here in spirit place, you go there for something special for you. You need something to ask, something to speak, something to find out. Eli kun sä menet tommoseen henkiseen paikkaan, niin sulla täytyy olla jotain, mitä sulla on mielessä, mitä sinä tarvitset, mitä sinä haluat, jotain, mitä sinä kysyt. Think about this. Ajattele It's a tätä. very big question, so you should stay something very important for you. Sen pitäisi olla tärkeää sinulle. Myöskin se lahja, mitä sinä annat. Maybe it's money, maybe it's something for Rahaa, you jalokivi, ruokaa. very important. Maybe it's something very important for you. But it depends from your question. If you want to find something big, so you should stay something big. Eli sitten jos sä haluat kysyä jotain suurta, isoa, niin sitten myöskin lahjan pitäisi olla sen mukainen. But if you didn't ask anything or just a little bit, or you just want to look on this place, you may stay something like eat fruit, something like this. Ja sitten jos sä, sulla ei ole mitään erityistä kysyttymää, vaan haluat nähdä tämän paikan, sitten riittää tuot jotain ruokaa, hedelmän, jotain pientä. But you should stay something here. It's obligatory. Mutta se on pakollista, että tänne jätetään jotain lahjaksi. So you can stay the thing everywhere here. What you feeling, what you should stay. Not only here, not only in this place, on that place. Everything what you feel. Eli sen lahjan voi jättää sinne, missä sinusta tuntuu, se ei tarvitse olla just tässä tai tuolla, eikä siellä putouksella, vaan silloin, mistä sinusta tuntuu, niin jättää sellaiseen paikkaan se lahja. You can take some stone from here, but only that stone will ask you. You can't take everyone's stone here. And some stones can say, "Don't take me, I want to stay here." This would be right place. Ja voitte ottaa jonkun kiveen, mutta älkää ottako, sillä kiveltä pitää kysyä, niin kuin kaikkialla. Että jos se kivi sanoo, että älä ota minua, niin te ette ota sitä. This stone translates the information of this place. Ja tämä kivi se transformoi, kantaa tämän paikan tietoa. If you take it your home, you can connect the Atlantis here from this. Sitten kotona sen kiven kautta voit ottaa yhteyden tähän paikkaan. Так, сейчас еще что-то хотела сказать. Now we have several places what we can go today, but today it's not enough time for us because it's early. But we can go to the life water here. It's a heart of Atlantis. Eli täällä on muutama paikka, mihin voi mennä. Meillä ei ole kovin paljon tänään aikaa, mutta tuossa on se lähde, joka on niin kuin Atlantiksen sydän. The whole water in Alta is very pure. Here the water is alive and it's
good even for your health, not only for spirit. Tämä vesi on hyvä teidän ei ainoastaan hengelle, vaan myös terveydelle, fysiikalle, ja se on hyvin puhdasta. You can take more water here to healing. Voitte ottaa täältä vettä parantamista varten. So this water, the Russian magic, when they go in place like this, they are something like swim, because you can swim. Voit mennä uimaan sinne. No, when you try on the waterfall, Shower. Shower. Yeah. Voit ottaa suihkun siellä. And they стараются очистить. They try to clear their body and their spirits, and they think about this. You think about clearing, and stay под waterfall. Ja Under the water. niin kuin voi mennä seisomaan siihen vesiputuksen alle ja ajatella sitä, että puhdistautuu ja vesi puhdistaa. Как пещера называется? Ja täällä nämä paikalliset tekevät näin. Пещера. The second place, I forgot how it calls on English. The hole in mountain. Cave. Cave. Sitten tuolla on luola. Cave. Yes. The second place is a cave. In the cave, not all the people, but if you find the place where not many people or something like this, you can hear the voice of spirits there, but not all of you. Siellä luolassa joku voi kuulla henkien puhuvan. Kannattaa mennä sellaiseen paikkaan, missä on paljon ihmisiä, saatat kuulla henkien puhuvan. Kaikki eivät kuule. So maybe you try to find yourself in this cave. Yeah. Ehkä yrität itse löytää sellaisen paikan. Ehkä löydät itsesi tässä luolassa. Yourself. So, and the third place, I don't know, many may not all go there. It's just смотровая площадка, a good view, just a good view. Yeah. So for us, it's time wouldn't be enough. We go just in the beautiful place near the river, and I tell the story about spirits of this river. It's not just a river. Ja me ehkä kuitenkin menemme siihen lähteelle ja hän kertoo siellä veden hengen tarinan. Tai käymme tässä muutamassa paikassa ja sitten mennään sinne rannalle, sinne joen rannalle, koska se ei ole vain tavallinen joki, hän haluaa myös siitä kertoa sitten. And to make a magic work with the river, it's the shamanic river. It's a very strong magic, and this river have their own legend. And the start of its river begins from Beluga, the main crystal of Atlantis. Eli tämä joki alkaa Peluhavuorelta ja se on hyvin maaginen joki. Se ei ole mikä tahansa tavallinen joki ja sillä on sen oma legenda. Yes, people here speaks what is the spirits of main Atlantis, who was there many times ago. Se sanotaan olevan päähenkiseltä Atlantiksesta, joka eli täällä monia vuosia sitten. Asuu sinne joessa. Now I make a little magic work to speak the spirits. They ask me to give you some artifact for your spiritual realm, and everyone from you will have a present from the spirits of this place to have your spiritual realms. Eli hän antaa jokaiselle semmoisen lahjan, joka auttaa henkisessä kasvussa. Hän tekee nyt sen maagisen työnsä ja sen kautta kysyy hengiltä meille jokaiselle pienen lahjan, jotta voit päästä eteenpäin omassa henkisessä tiessä. And then we go to the waterfall, and someone to have like water can shower of that. Sitten seuraavaksi sinne putoukselle, jos joku haluaa ottaa siellä sen suihkun. Someone who not, we go to the cave and we just look, maybe someone here, some of the spirits there in this place. Toiset voi mennä sinne luolalle. Ja ehkä sieltä voit kuulla hengen puhuvan sinulle, kuka tietää. If you attract, the work wouldn't be so good and hard for you. Koska jos te kiinnitytte niin ääniin, niin sitten tämä työskentely ei ole niin syvää tai sydämellistä. So it's just something like try the place and the place look at you. Can you make a deep work?
The people like this or you're not? It's Russia. Yes. Закончит кричать. Сбегаем дорогу, just wait a few minutes. И потом, можешь попросить? But I asked you something. Do you speak? Is it needed to translate now? No. Thanks. I asked my boyfriend to say them because they're Yeah, but I mean when you work. When you work. Not all need to translate, but this most of all I think yes need something. But I wouldn't really speak very much. Okay. Voitko sä kääntää? Okay, so you will continue translation. We tried to work with Atlantis spirits here. Yritämme työskennellä Atlantis henkien kanssa. It should be the you need to have the one space between you, the united space between you, not separate. It's very important. Ja nyt tehdään sille, että me ollaan niinku yksi kimppa. Meidän välissä ei ole mitään eroa, vaan me ollaan yksi. Like big white skies, like one energy chakra. Ja pidän isoista laajasta taivaasta. Yksi energia. And try just to relax, to see everything what go to your mind. Close your eyes. Sulje silmät ja kato mitä sinun mieleen tulee. Pictures. You can see different pictures in your eyes. You should just take these pictures and don't spoil it. Don't yell into them. Don't fight. Don't fight with them. Yes. Niin, että mitä tahansa näet, niin älä vastusta sitä. So we starting. Ja nyt aloitetaan. It's a spirit language. You shouldn't translate this. Nasa kunnitau orastau yhtiä mahta tia kustani ja noahas sitä sortanen nasakko vis aurihissa. Toivonik tanus or ikiarnost ainuman. The spirits say what you can hear your heart inside and find out what you want from this place in spirit. You should speak this to yourself. Ja mitä tahansa ne henget sulle kertoo, niin sun pitäisi kuunnella sitä sydämellä ja pidä se itselläsi. Then they heard your voice, they make something for you. Ja sitten kun ne kuulee sen sinun äänen, niin ne tekee jotakin sulle. Хорошо, вам побольше было.
The spirits of these places, they're like the sounds. And the songs. Tämän paikan hengit pitävät lauluista ja The work of white magic crystals around magic book. Погоди, подержи. They ask you to stay something here, the one of your wish thing. The spirits ask you for this. ja henget pyytää teitä, että nyt mietitte sen, mitä toivotte. Yhden asian. They ask you, all of you should think about you want еще раз. Once again, they ask you once again to think what you want from this spirit and what to put this your thought to the energy white ball and just pull it to the sky. Ja nyt kun sä oot saanut, ne henget pyytää sinua ajattelemaan vielä sitä asiaa, mitä sä toivot. Ja sen jälkeen suljet sen sellaisen valkoisen pallon sisään ja lähetät sen taivaalle. And they say what it will be enough from work to you here. Ja ne sanoo, että on tarpeeksi hyvä, että ollaan vaan tässä. And
But you should stay a good present. It's very important. I hear it. Because if you don't stay, it wouldn't I didn't hear. work. Can you repeat it, please? Olisi hyvä, että jättäisit niin kuin hyvän lahjan. Yeah, okay. A few seconds you need to be alone with yourself, and when you will stay your thing here, you should be alone. Try just a few seconds.